Okei. Tätä ne yleensä. Olipa kerran Tätä ei saa yleensä tiedon. kesäkuun eka aamu. Mä heräsin virkeänä. Olin painanut hommia. Tuli 7 tunnia. Mulle halpapäivänä. Päätin soittaa Johanille. Lähetän suoraan kasinolle. Voi mennäis vaan ulos käpäilee. Pitänyt ei juosta minnekään. Ilta myöhään vielä lämmintä. Huolia ei ollut, ei yhtään. Elettiin kai kerran kun viimeistä päivää. Kattojen päältä kilometrien päähän näkyy nukkuva kaupunki. Vaikin yleensä miten, taisin onnesta itkee, mut sua vaan naurattiin.